toimintaa, ja ne todellakin ne aseman, valta-asemat on siellä hirvittävän tärkeitä. Että, ja kyllähän kaikki ihmiset rakastaa tarinoita, kun tullaan köyhistä oloista ja tehdään kovasti töitä ja saavutetaan jotain, niin sehän on hieno tarina, joka kulttuurissa taitaa olla. Ja nyt on sitten alkamassa illan pääottelu. Siniseen kulmaan tulee Darius Skliadis Liettuasta, ja tuossa taisin äsken sanoa väärin, että edellinen liettulaisottelija olisi otellut tämän ottelun taimalaista vastustajaa Jomhodia vastaan, mutta kysymys, olin siis väärässä, Darius Skliadis on otellut Jomhodia vastaan, ja tuo ottelu oli itse asiassa hyvin mielenkiintoinen. Joo, tämä oli se ottelu, mistä oli aiemmin. Tämä on se ottelija, mistä oli aiemmin puhetta, että Darius oli todellakin se ottelija, mikä melkein pystyy voittamaan Jomhodin, mutta ei sitten ihan käynytkään. Tässä on sitten kysymyksessä Dariuksen uusinta ottelu, ja saa nähdä nyt, pystyykö Darius sen voittamaan. Darius edustaa nuorta, nousevaa tai nyrkkeilysukupolvea, tosin hänelläkin on jo ikä 23 vuotta, ja ottelu saldo on varsin suuri. Hänellä on 65 ottelua takanaan, josta 58 voittoa. Mutta punaisessa kulmassa, tai sinne odottelemme nyt tainyrkkeilyn yhtä kaikkein suurimmista legendoista, taimalaista Jomhodia. Hänellä on ikää jo 33 vuotta. Jomhodilla on sellainen ottelumäärä takanaan, että sellaista ei juuri kukaan saavuta tainyrkkeilyssä. Hänellä on 271 ottelua, ja niistä peräti 245 voittoa, että kehäkokemusta on vaikka muille jakaa. Ja maailmanmestaruuksia, niitä on huikeat 15 kappaletta. Jomhod on asunut Suomessa jo pitkän aikaa. Hän tuli aikanaan mustosten veljesten tänne kutsumana, ja oli Turussa opettamassa tainyrkkeilyä, ja nähty eri puolilla kehissä Suomessa. Hän on otellut myös perinteisen nyrkkeilyn illoissa. Jomhod on rento mies. Ei paljon varmaan paineita näistä otteluista ota. Joo, Jomhod on erittäin, jos puhutaan tainyrkkeilytekniikosta ja tainyrkkeilyottamista, niin Jomhod on lähes mallikirja esimerkki, miten tekniikat tulee suorittaa. Jomhodhan tuli vuonna 1995 Turkuun. Ensin Kai Mustonen halusi hänet sinne sparrariksi Janne Mustoselle ja Vesa Puraselle, josta oli jo aiemmin juttua. Jomhod tuli sinne, ja hän myös rupesi sitten ottelemaan Suomessa. Ja siitähän Jomhodin maine sitten alkoi näin kasvaa, ja myöhemmin sitten Jomhod vaihteli seuraa, ja sitten oli Helsingissä parissa seurassa, ja nyt hän on perustanut oman seuran King of the Ring, ja sieltä käsin hän on sitten käynyt maailmalla ja Suomessa poimimassa näitä eri liittojen vöitä, ja täytyy tässä nyt sanoa sekin seikka, että osa noista liitoista niin on todellakin pikkuliittoja, ja niitä niin kuin ei ole edes kukaan kuullutkaan, mutta Jomhod on halunnut kerätä niitä itselleen, ja hänellä on sitten urheilukassi täynnä, ja mä en nyt muista montako kiloa se kassi paino, kun siellä niitä vöitä oli, ja se nyt ei vähennä todellakaan Jomhodin arvoa pätkääkään, koska Jomhod on erittäin, erittäin vahva ja vaarallinen, ja hän hallitsee kaikki tainyrkkeilyn osa-alueet. Miten muuten on tainyrkkeilyssä? Onko tilanne sama kuin perinteisessä nyrkkeilyssä, että liittoja on paljon ja ne on riitaisia keskenään, ja jos jonkun kanssa tulee juttuun, niin sitten täytyy perustaa oma liitto ja menestyä siinä? Joo, vähän se tilanne on hiukan samanlainen, mutta kyllä sieltä voidaan niin kuin tainyrkkeilyssä poimia semmoinen 3-4-5 liittoa, mitkä on niinku, sanotaan, että niillä on jotain merkitystä, että noita muita liittoja, niin niistä pystyy saavuttamaan niitä mestaruuksia aika helposti, ja täytyy muistaa, että tämä on painosarjaurheilu, ja
sama liitto pystyy myöntämään hiukan yli 10 eri mestaruutta, ja sitten kun niitä mestaruuksia vielä Euroopan mestaruuksia ja maailman mestaruuksia ja eri maittenkin mestaruuksia, niin mestareita on sitten niin paljon, että ei riitä kädet ja varpaat edes perheelläkään. Voikin sanoa näin, että tainyrkkeilyn amatöörimaailmanmestaruus tässä valossa asettuu aivan omaan asemaansa, että tainyrkkeilyn amatöörimestaruuden saaminen on monessa tapauksessa paljon suurempi meritti ja saavutus kuin sitten jonkun tällaisen pienen ammattilaisliiton mestaruus. Nämä ottelijat ovat suurin piirtein samankokoisia. Jomhort painaa hieman alle 72 kiloa ja Darius sitten taas hieman päälle, taitaa olla kilon verran ottelijoilla painoeroa. Mitä luulet, mitä Dariuksen päässä nyt liikkuu? Minkälaisella taktiikalla hän lähtee Jomhodia vastaan? Hän tietää Jomhodin vaarallisuuden ja Jomhodin meritit. Jos itse olisit tuossa Jomhodia vastaan lähdössä, niin mitkä voisivat olla ne tehokkaimmat aseet? Tällä kunnolla voisin laittaa tuon pyyhkeen kehään ja mennä katsomaan. mutta kyllä se mielellä lähetän katsomasta Dariuksen näkökulmasta, että hän varmasti yrittää yllättää Jomhodin uudestaan sillä kyynärpäällä. Ja tässä muuten nähdään, kun puhuttiin siitä henkisen yliotteen saavuttamista, niin nyt Jomhod tulee rammua aikana tähän ja nythän alkaa psyykkaamaan. Darius tuijottaa todella hanakasti Jomhodia ja siinä vaihdettiin pikkusen väkinäistä hymyäkin, että ei tässä olla, mutta Jomhod on kyllä niin vanha kehäkettu, että ei nuo hymyt merkitse mitään hänelle. Ja Jomhodilla on erittäin kaunis rammua ja perinteinen klassinen taimaalainen rammua ja alkurituaalitanssi. Nyt ottelijat ovat valmiita tähän koitokseen. Kehätuomari antaa viimeiset neuvot ottelijoille. Rehdin pelin hengessä on edettävä. Hammassuoja paikoilleen ja ottelijat ovat valmiit ottelun. Siinä Jomhod esittää hieman omaa teatteriaan. Olen nähnyt Jomhodin ottelevan usean kerran ja hän on paitsi hyvä ottelija, myöskin hyvä teatterimies. Joo, Jomhod on tuttu näistä manereista, että hän vilkuttelee yle kavereilleen katsomoon ja sitkään tekee jonkun jännän liikkeen sinne hauskuuttamiseksi, mutta kaikki on tainyrkkeilyn piireissä toivonut, että he pystyisivät joku päivä näkemään semmoisen ottelun, missä Jomhod ei pystyisi pätkääkään leikkimään ja saisi todellakin koko ajan, mutta kaikkihan tietää, että Jomhod on maailman paras sarjassaan ja vastustajaa on vaikea löytää. Itse kyllä onnistuin näkemään tämmöisen ottelun tuolla Tukholmassa viime vuoden puolella, kun Jomhod otteli maanmiestään vastaan ja siinä se oli semmoinen ottelu, että Jomhod ei pystynyt pätkääkään leikkimään siinä, että koko ajan joutui töitä tekemään ja se oli varsin mielenkiintoinen. Jomhod voitti siinä uudestaan VMC:n ammattilaisten maailmanmestaruuden. Ja hän on hallitseva tämän liiton, mikä on ehkä arvokkain liitto. Ja Jomhod on myös näiden Lumpinin ja Ratchadamloin liittojen entinen mestari, mikä on sinänsä jo todella kova suoritus. Jomhodin nimi tunnetaan paitsi Suomen taimalaisten keskuudessa, niin myöskin Taimaassa. Olen monta kertaa siellä Taimaassa ollessani kertonut, että Jomhod harjoittelee Suomessa ja hyvin yleensä ihmiset tunnistavat hänen nimensä, tosin he sanovat häntä Jomhodiksi. Jomhod on 33-vuotias. Onko hänellä muuten perhettä? Joo, hänellä on vaimo ja lapsi. Ja muuten Jomhodin nimeä, niin Jomhod Kiatadisak. Kiatadisak tulee muuten hänen manageristaan. Managerin nimensä oli Kiatadisak. Ja Jomhod on taimaata ja tarkoittaa tappajaa. Ja oikein nimensä on Jamlong Thotting. Ja nämä on hyvin tyypillisiä, että ottelijat ei käytä omia nimiä, vaan on niin sanottu ottelijanimi. Tässä nyt voidaan nähdä, Jomhodilla on todella hyvä tekniikka, takajalan potku oli aivan virheetön ja sieltä hän yritti hakea kyynärpäätä.
Ja tyypillinen Jomhodin ottelutaktiikka on se, että hän tulee lähelle, hän prässää ja antaa vastustajan tehdä ensimmäisen liikkeen, johon Jomhod pääsee sitten kontraamaan. Ja tässä just kävi näin. Antoi tulla potkun perille ja haki sieltä. Jomhod näki, että siinä ei ollut ehkä niin paljon voimaa. Ja todella rentoa, rauhallista, minnekään ei ole kiire. Ja katsotaan vaan ne paikat. Ja tässä nyt Jomhod kääntää puolta, leikkii vähän. Ja tämmöisistä ehkä, nämä olisi ne ehkä ne tilanteet, milloin pystyisi, tai pitäisi ehkä yrittää käyttää ne tilanteet. Jos kun Jomhod rupeaa leikkimään, niin yrittää silloin saada se hyvä osuma sinne perille, mutta vaikeahan se on varmasti. Jomhod, tai siis tämä ottelu on todellakin sarjassa 72 kiloa. Siellä on Jomhod, joka painaa 71,5 kiloa, ja hän on varsin kookas taimaalaiseksi. Se voi olla ehkä yksi selittäjä sille, että Jomhod on ollut niin lyömätön tainyrkkeilyssä, koska taimaalaiset ovat usein painoluokassa alempana häntä. Joo, Jomhod on todella iso kokoinen. Jomhod oli Lumpinin ja Ratsadon niin sanotun raskaan sarjan, eli 67 kilon sarjan mestari. Ja se kuulostaa vähän hassulta meiltä, että raskas sarja 67 kiloa, mutta todellakin siellä jos Taimaassa satut olemaan vähän isompi tai muuta, niin sä joudut vetämään sinne 6-7. Mutta taimaalainen keskimitta on huomattavasti eurooppalaisia tai länsimaisia pituutta lyhyempi, ja silloin tuo painonveto ei ole niin rasittava juttu, mitä se on ehkä. Jomhod on iso taimaalaisi, niin kuin tavataan sanoa. Nuo ottelijoiden hanskat ovat perinteisiä nyrkkeilyhanskoja. Mikä tuo unssiluku tai nyrkkeilyssä? 10? Se on, riippuu tuosta painoluokasta, että mä nyt en tarkkaan muista, missä se vaihtoi, mutta 8 unssia. Lumpinilla käytetään jopa 6 unssia niissä kevyimmissä sarjoissa. Sitten se on 10 unssia sitten isommat hanskat. 10 unssin hanskat ovat nekin aika pienet ja kovin paljon toppausta niissä ei ole, että jos sitten kädessä on 6 unssin hanskat, niin ne ehkä enemmän suojavat rystysiä kuin sitten sitä vastustajaa. Näin varmasti on. Näin varmastikin on, että ottelijat on silloin pienempiä. Mutta ne olen joskus huvikseni kokeillut laittaa semmoinen 6 unssin hanska, niin kyllä siinä niin kuin hiki meinasi tulla, että sain ne käteen laitettua, mutta kyllä ne 8 unssin hanskat on pienet. No niin, nyt on sitten toinen erä alkamassa Jomhodin ja Dariuksen välillä. Taimaa vastaan Liettua. Molemmat ottelijat ovat hyvin treenanneita. Tuossa ei kyllä paljon ylimääräistä rasvaa ottelijoiden kehoissa ole. Millaisiin asioihin kehätuomari tällaisessa ottelussa kiinnittää ennen muuta huomiota? Tarkoitan varmaan pistetuomari. Anteeksi, pistetuomari. Joo, pistetuomarit seuraa aika pitkälle sitä, että kumpi niitä tilanteet hallitsee. Että Jomhodin kehäolemus on jo itsessään sellainen, että se näyttää, että hän voittaa jo erään pelkästään seisomalla tuolla kehässä. Mutta sanotaan näin, että nämä tilanteet just kumpi pystyy viemään ne. Kumpi näyttää vahvemmalta, kumpi saa sitten vahvemmat osumat ja millä on eniten vaikutusta vastustajaa, niin nehän sillä on suurin merkitys siinä otteluaikana. Jommoinen ottelu ilmeistä täytyy sanoa kehua, että tuo ylävartalon asento, jos seuraa hänen käsiasentoa ja pääasentoa, niin se on aivan loistavaa, kun hän suojaa itseään, niin sieltä ei juuri ylimääräisiä aukkoja ole, että tässä just näemme. Jomhodin hyvää suojausta. Jomhod on omassa maassaan kansallissankari, tunnettu hahmo. Hän on kuitenkin asunut Suomessa jo useita vuosia. Mitä luulet, minkä vuoksi Jomhod päätti valita uudeksi kotimaakseen Suomen? Onko tainyrkkeilijä? Tainyrkkeily ainoa selittäjä se, että täälläkin sitä harjoitellaan ja Suomi on tunnettu tainyrkkeilyn maa.